Viimeinen kausi NHL 25 Toronto Maple Leafs franchise mode. Viime jaksossa me voitettiin Stanley Cup Torontolle ensimmäistä kertaa sitten vuoden 1967 ja nyt. Tässä jaksossa vielä kauden 2-3 off-season ja koko kolmas kausi tässä jaksossa. Eli mä kysyin teiltä viime jakson lopussa, haluatteko te vielä nähdä tätä sarjaa? Aika moni halus, mutta suurin osa halusi, että mä teen uuden franchise-moden. Niin mä teen tämmösen kompromissin, että mä pelaan vielä yhden kauden. Katsotaan, miten me pystytään suojelemaan Stanley Cupia hallitsevana mestarina. Mun mielestä se on aina osa sitä seuraavakin kautta Stanley Cupin jälkeen. Että miten sä pystyt suojelemaan sitä. Oliko se vain tuure, että voitettiin Stanley Cup, vai pystyykö sä toistaa sama? Voidaan skippaa drafti suoraan. Mulla on tältä vuodelta vaan yksi vitoskierroksen varaus, eli mulla on tehty sen verran moveja noilla draft-pikeillä, että meillä ei ole tähän vuoteen mitään. Mutta se oli sen arvosta. Voitettiin Stanley Cup, simuloi koko varaustilaisuus. Katsotaan, ketä täällä meni ensimmäisenä. McKenna vasta kakkosena. Okei, tässä on tää eka rundi, jos teitä kiinnostaa. Sitten on aika solmia jatkosopimuksia. Meidän kaikki tärkeät pelaajat on kiinnitetty. Nylander, Matthews, Marner, Riley. Ja nämä jätkät voitte Stanley Cupin. Ei meillä ole mitään järkeä rikkoa tätä top 4. Ja kattokaa, Riley 91, Marner. Kaikki on noussut overallia. Onko NHL-historian paras top 4? Ei, mä vaan heitä. Mä kysyn teiltä. Kova statementti, mut ei se nyt kaukana ole. Jamie Benkin haluis tulla takas vielä. 86 overalliksi kaveri nousi Stanley Cupin jälkeen, vaikka pelasi neloskentäs. Ja haluis yhden vuoden 3,65. Ottais niinku discounttia vielä. Ottais alennusta. Ben on selkeästi iloinen meille. Me saatiin sille se Stanley Cup alennuksella Jamie Benn ensi vuodeksi. Ja haluu tehdä jatkosopparin, niin ihan varmasti jatkaa. Katsotaan pelipaikat tällä hetkellä. Meidän sentterit tällä hetkellä sainattu Domian Matthews. Aika kapeeta loppujen lopuksi. Vasemmat laidat Ben Kuzmenko, Iafalo, kaikkien lemppari Johansson. Eli tästäkin Benny voisi itse asiassa pelaa keskellä, kolmosen keskellä. Se voisi olla pläni ensi kaudelle. Benhän on oikeassa elämässä ihan NRin parhaita aloittajia. Rightin laidat, Marner, Nylander, Connorilkin tarvisi jatkodiiliä. Pakkeen saanettu Riley, Bear, Tanev. Aika paljon pitää saineja tehdä. Meillä on 16 miljoonaa palkkakattoa. Jo about 12 sit kun Ben tekee sopimuksen. Mä sanon suoraan, että Pakistan takia me ei ainakaan voitettu. Me voittiin Stanley Cup ilman Fowleria, joten Fowler vapautetaan. Jos me conference-finaaleissa ja finaaleissa hävitään yksi peli ilman Fowleria, ei oo mitään käyttöä äijällä. Bear, Tanev, Riley jatkaa. Muuten menee kyllä pakisto uusiksi. Mä voin ton Niemelänkin sainaa vielä. Hakanpääkin oli pikkasen huono. Ei voi menettää Hakanpää on aivan täys katastrofi tällä hetkellä täällä jäällä. Ja ne ei saa kemiaa yhdessä, joten vapautetaan Hakanpääkin, parannetaan pakistoa sen verran. Kokkonenkin RFA, laitetaan sille RFA-tarjous. Mut off-seasonille mentäessä meillä on sainattu Benoit, Niemelä, Tanev, Bear, Riley. Johansson ei pelannut kauhean erikoista kautta, mut O'Connor teki isoja maaleja conference-finaaleissa. 2 vuotta 1,7 miljoonaa. Connor on kytkin pelaaja. Ehdottomasti jengiin messi. Playoffs plus pelaaja 8,18 peliä. Tilastot ei näytä hyvät, mutta mä muistan noin kaikki 4 maalia, mitä se teki. Oli tärkeät maaleja. McMahon teki isoja kaappeja. Siinä voisi olla neloskentää äijä. 1 vuosi 1,2. Joo, se on hyvä McMahonista, 4. Simuloidaan päivälle eteenpäin, katsotaan ketkä sainaa, katsotaan ketkä ei. Jamie Benn hyväksyy tarjouksen, se oli ehdottomasti tärkein. Tarjotaan nyt Niemelä, kato paljon Niemelä pyytää. Ei joku 80 overall, 24 vuotta. Vaikka voittanut Stanley Cupin noin nuorena avausroolista. Todella jännä. Nyt on Niemelän sopimusvuosi. Aika näyttää, haluatko jäädä Torontoon vai et. Ja veskarithan meillä on sainattu. Saros pitkällä diilillä toi 7,7. Oli playoffien paras veska. Se on Juuse Saros, joka saa toisena tämän kannun. Ja Matt Murray oli hyvä backup enska viime kaudella. Sainataan sekin, se voi olla AHL, jos ei muuta. Off-seasonin viimeinen päivä, meillä on 9 miljoonaa palkkakattoa, viimeiset diilit vielä. Eli tosta hirvosesta RFA-tarjous tai Volt. No se voi pelaa farmissa, jos ei muuta, heitetään tarjous. Ja meillä jää vapaisiin pelaajiin 9 miljoonaa käyttää. Lasketaan's nyt. Ykköskenttä Matthews, Marner, Nylander, kyllä. Ben, Domik, Nice, siinä olisi 2 kenttää. Kuzmenko, Iafalo, Connor, 3 kenttää. 4 McMahon. Eli mä tarvisin pari hyökkääjää. Mulla on kyllä täällä näitä Mintteneet ja Hirvostia, Voittia, jota... Volt? Sorry. Ei kun se sanotaan Voit. Mä tykkään sanoa sitä Volttia, kun mä talotin sen Voltin. Et joo, periaatteessa 1 ekstra hyökkäjä olisi hyvä. Mut noil kyllä pärjää. Itse asiassa mä voisin laittaa Hirvosen ja Voitin 4. Ne pelas paljon viime vuonna NRissä. Voit oli Stanley Cup jengiskin mukana. Mä luulen, että 9 milliä menee yhteen kärkipakkiin kesällä. Se on tän jengin isoin tarve. Eli jos me mennään kauteen Bear, Niemelä, Tanev, Bear, Riley ja 1 pakki siihen, niin se on siinä. Kiinnitä vapaita pelaajia. Ai, Ansei Kopitar olisi Mike Mathieson.
mut pyytää 11 milliä. You're not that guy, pal. Trust me. You're not that guy. Mut täältä John Carson, en mä pitkäksi aikaa halukkaan kiinnittää mitään pelaajaa. Meillä on palkkakattos ihan liikaa mennyt noihin muutamaan johtavaan pelaajaan, joten Carson olisi just täydellinen. Pari vuotta mä pystyisin just maksaa sillä tuon 8.3, mitä se pyytääkin. Se haluaa kyllä siirron estävän lausekkeenkin. Mutta mä luulen, että Toronto olisi 2 seuraavaa vuotta aika hyvässä paikassa voittaa Stanley Cup, kun John Carson on joukkueessa. Joten mä voin hyväksyä tohon siirtoon estävän lausekkeen. Musta tuntuu, että mä tää pikkasen ekstra Carsonille tarjoaa. Se pyysi 8.3, mä tarjoan puoli milliä enemmän, 8.8, koska Carson olisi selkeästi paras pelaaja saatavilla tähän nyt. Hyviä hyökkäjiä olisi, Lainekin olisi täällä. Olisi muuten aika kontenttia. Mutta jos me nyt oikeasti halutaan voittaa, jos me otetaan tosissaan tää homma, me nimenomaan tarvitaan puolustajia. Mä nyt toivon, että John Carson hyväksyy sopimustarjouksen. Simuloidaan eteenpäin. Ja John Carson joukkueessa olen päättänyt hyväksyä tarjouksesi. Let's go! Todella iso. 8.8 milliä, mutta Riley Carson ykköspari. Ei Torontolla ikinä, tai niin kauan kuin mä muistan, ollut noin hyvä ykköspakkiparia. Me voitettiin Stanley Cup viime vuonna ja tuntuu, että jengi ensi kaudelle tulee olemaan vain parempi. Columbus haluaa tarjoa meille hakanpäät takas. Joo, ei kiitos. Meillä on ihan hullu tilanne tällä hetkellä. Meillä on parempi jengi ensi kaudelle, mitä meillä on ollut tässä franchisessa tähän asti. Ja viime kaudella voitettiin Stanley Cup. Ja meillä on kaikki seuraavien vuosien varausvuorot käytettävänä. Siis ihan uskomatonta. Eli me voidaan tehdä parannuksia vielä keskenkin kauden. Oh my god, bro. Mut niin kuin mä sanoin, mä haluan jättää tän jengin niin hyvään tilanteeseen kuin mahdollista seuraaviksi vuosiksi, joten me ei nyt ihan niinku kaikkea tietenkään treidata. Sitten kauden alku, katsotaan eka tän kauden ketjut. Tässä on tän kauden hyökkäys. Vieläkin NHL:n paras ykköskenttä, joka voitti meille viime vuonna Stanley Cupin. 2. ja 3. Siis hyökkäys on käytännössä identtinen, millä me voittiin Stanley Cup. Roni Hirvonen tulee olemaan kauden varahyökkääjä. Mutta iso ero verrattuna viime kauteen. Katsokaa tätä puolustusta. Riley ja John Carson. Bertanev, Niemelä noussut 82. No, tää on paras jengi, joka meillä on tähän asti ollut. Ja Saros edelleen maalissa. Tällä kaudella, jotta me saadaan tää nopeammin läpi, niin runkosarjassa mä laitan loukkaantumiset pois päältä. Ja mä laitan sit playoffeihin ne päälle. Matthews on kapteeni, Nylander varakapteeni, Riley toinen varakapteeni. Coach haluaa jutella ennen kauden alkuun. Haluaa niistä tavoitteista jutella niin kuin aina. Coachi, tää jengi pakko voittaa Stanley Cup. Tämä joukko näyttää paperilla tarpeeksi hyvältä kilpailemaan kupista. Kiitos coachi, mä oon ihan samaa mieltä. Sitten lähdetään simuloimaan kauden eka peli Buffaloa vastaan. Mennään suoraan tästä eka kuukaus. Katsotaan miten kausi lähtee tällä mun mielestä ihan ylikylän joukkueella. 8-1 kauden aloitus. Ja 3 ottelun voittoputkea saman tien. Mä luulen äijät, että nyt nähdään historiallinen kausi Toronto Maple Leafsiltä. Me näytetään kaikille, että viime vuosi ei ollut mitään sattumaa. Tuleeko me häviä ollenkaan tällä kaudella? 5-1 kauden aloitus. Realistisesti tää olikin se kausi, kun mä odotin niin kuin ensimmäistä kertaa kunnolla haastavan sitten Stanley Cupista. Tuli jotenkin ihan puskista toi viime kausi. Tässä on nyt vähän enemmän tullut häviöä, mutta huikea startti silti kaudelle. Mä simuloin suoraan ekan puoliskon runkosarjasta. Nyt ollaan tammikuun ekas päivässä 2027. Mennään kattoo, miten jengi on pärjännyt. Meillä on tällä hetkellä 45 peliä, 22 voittoa, 15 häviöä yhteensä. Ehkä vähän, varsinkin se kovan startin jälkeen, pikkasen on huonompi mitä mä odotin. Meidän divarissa on todella kova taso, siis 5. sijalla meidän divarissakin on 44 pistettä. Koko NRissä me ollaan sijalla 7. Ollaanko me sittenkään niin hyviä kuin mä ajattelin? Katsotaan joukkojen pisteitä. Matthews 25 maalia, 37 peliä, 50 pistettä. Nylander Marner ykköskenttä, plus 20kin, niin dominoiva kuin aina. Kuusmeikkokin 30 pistettä, paljon parempaa kautta kuin viime kaudella. Ja Riley Carson pakkiparikin on ihan uskomaton, plus 20. Eli ykköskenttä ihan täysin kantaa meidän joukkoja tällä hetkellä. Sarokseltakin on vähän ohikaus menossa. Matt Murray on itse asiassa pelannut paremmin. Hetkinen. John Carson on pudonnut 85 kokonaisuuteen. Ei oo todellista. Hyvin se on silti pelannut, mut just soitettiin massiivinen 8.8 milliä per vuosi. Mutta tää on riski. Tää on se riski näissä vanhoissa pelaajissa, kun ne voi droppaa kuin kivi. Mitä ihmettää? Topi Niemelä on aika hyvä vaihtoarvo. Meidän toiseksi paras vaihtoarvo puolustaja. Kaverilla on vaan 10 pistettä tällä kaudella. 1 vuosi jäljellä soppari. Katsotaan, olisiko Topi Niemelän vaihtotarjouksia.
Ei oo. Mä tiedätkö sä jätkät luulen, että trade deadlineista meillä tulee iso. Siis trade deadlineilla mä tuun tekee isoja kauppoja, mut simuloidaan tällä joukkueella vielä trade deadlineille ja tehdään sitten ne ratkaisut. Yksi juttu mitä mä teen, siinä on Jamie Benny 2 ja Knice 3. Ihan pikkasen vaan haetaan nyt ketjujen muutosta, jos vähän paranistaa peli. Niemelä antaa vähän isompaa roolia, kun sen kokonaisuuskin on noussut. Ei se kyllä saa samaa kemiaa tässä kakkoskentässä. Mut kemialle ei oo kyllä ennenkään ollut väliä. Mä laitan Tanevin Niemelän kanssa ja Benoitin Bearin kanssa. Ihan pikku muutoksia. Vitsi tää John Carson harmittaa mua. Mitä sillä on tapahtunut? 3 overallia miinus tällä kaudella. Mut sitten simuloidaan trade deadlineille ja katsotaan missä ollaan silloin. Jos tässä nyt rupeaa tulee enemmän häviöitä, niin sit mun pitää tehdä muutoksia aikaisemmin, mut kyllä mä nyt luotan, että tää jengi suorittaa vähintään tällä tasolla trade deadlineen asti. Nyt on iso 5 ottelun voittoputki ja Florida Panthers rikkoo sen. Floridalla on hampaan kolos. Musta tuntuu, että playoffeissakin me pitää varoa Floridaa. Aivan jäätävä voittoputki just ennen trade deadlinea. Porukka tietää, että niiden pitää antaa näyttöä. Monta peliä me ollaan voitettu putkeen. Herra jumala, simuloidaan nää 2 vielä. Ja sit ollaan trade deadlineilla. Mitä täällä tapahtuu? No siitä tuli häviö. Hetkonen, monta peliä me voitettiin putkeen? 8 peliä putkeen. Ja sit rankkari häviö Washingtonille ja seuraavasta heti voitto. Trade deadline seuraavaksi. Katsotaan vielä ennen trade deadlinea, missä me mennään, mut nyt oli aivan jäätävä stretch meidän joukkueelle. Tää oli enemmän sitä, mitä mä odotin. Katsotaan pistepörssiä eka, koska hetkinen, William Nylander 90 pistettä tässä vaiheessa kautta. Nyli! Jätkät, mikä tää mun ykköskenttä on? Nylander 64 peli, 90 pistet. 62 syöttö. Matthewsilla on 50 maalia tässä vaiheessa kautta. 88 pistet. Marner mukana. Niillä on plus 30 yli kaikilla. NHL-historia paras kenttä. Kakkoskenttäkin itse asiassa nyt Benin kanssa on pelannut paremmin. 52 pistet. Ennen kaikkea kakkoskenttää plussalla. Riley Carson vieläkin täällä. On kyllä ollut Carson hankinta hyvä. Vaikka se on pudonnut siinä overallissa. Ei saakeli. Carson on pudonnut 83. Ei juma. Onks mä tehnyt amateur GM-virheen? Meidän iso hankinta John Carson, sillä on no trade clause ja kaikkea se tienaa 9 milliä. Vielä seuraavakin kauden. Tää oli mun isoin virhe GM-nä tähän asti. Mut en mä nyt voinut olettaa, että näin tapahtuu. Topi Niemelä on pelannut kyllä hyvin. 25 pistet plus 19. Hakee sen jatkodiili ja 12 maalia vielä puolustajan. Nyt on Sarvaskin ruvennut saamaan jotain kiinni, 91,2. Mut Matt Murray, 13 peli 9 voittoa, 92%. Me ollaan Divarissa tällä hetkellä toisena pisteen perässä Floridaa, mutta Floridalla on 4 peliä vähemmän. Florida on kyllä nälkäinen joukkue tällä kaudella. Koko NHL me ollaan 5. eli hyvältä näyttää. Edmonton pelaa kyllä aika tykkikautta. Me ollaan vielä tonkin 8 pelin voittoputken jälkeen mulla on silti 13 pistettä jäljessä Edmontoniin. Ja nyt trade deadlineilla mennään olin. Mä oon ostaja trade deadlineille. Ehdottomasti. Meillä on ihan sikana draft-pikkejä. Jonas Brodin on tarjolla. Siis just semmonen 89 overall. Just semmonen pelaaja, minkä tää jengi tarvii. Itse asiassa mulla on palkkakatoskin nyt 6 milliä tilaa. Mistäköhän mulla on auennut palkkakattoa tilaa? En edes tiedä. Mulla taitaa farmis olla jotain vähän isompia soppareita tai paljon mun palkkakattoa sitten. Okei. Ja siis nimenomaan nää haluu näitä prospekteja. Minnesota on pelannut huonon kauden. Ne haluu kaikki mun varausvuorot. Aivan täydellistä. Minnesota on 23 voittoa tällä kaudella. Ne ei ikinä pääse playoffeihin. Nyt on täydellinen aika käyttää Minnesotaa hyväkseen. Saatte 2 ekan kierroksen pikkiä. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. Tässä on mun ensimmäinen tarjous. Ensimmäisen kierroksen pikki tältä vuodelta. Tai voit. 3. kierroksen pikki tältä vuodelta. Ja Ethan Bear. Jonas Brodiniin. Meneekö läpi? Vaihto hylätty. Mutta mä oon varautunut antaa 2 ekan kierroksen varausta rehellisesti Minnesotalle, joten ehdotetaan eka 2. Vaihto hylätty. Okei. 2 ykköstä, Voit ja Bear. Se on sen arvostaa, koska Jonas Brodin antaa meille ihan täydelliset chanssit Stanley Cupiin. Ehdota kauppaa. Vaihto hyväksytty. Juuri näin! Vaihtotarjoukset hahmottelemassa tilanteessa. Minnestä on varmasti entistäkin paremmissa asemissa, joten hyväksyn tarjouksesi ilomielin. Niin ollaan Minnesota mekin. Jonas Brodin on Toronto Maple Leafs. Joo, 2 ekan kierroksen varausta saattaa kuulostaa paljolta, mutta 2 seuraavaa kautta Jonas Brodinin kanssa, niin tää joukkohan tulee taistelemaan Stanley Cupista ihan niinku, kyllä te tiedätte. Se on sen arvosta. Ne tulee olemaan late round pikkejä, ne ei tule ihan siinä kärjestä ne varaukset muutenkaan. Turhaa tässä enempää sekoilla. Musta tuntuu, että toi on se diili, joka saa meidät Stanley Cup hanttiin. Ellei me oltu siinä jo. Miten sanotaan, Brodinin sopparikin on lottovoitto. 6 milliä 2 vuotta. Yksi alipalkatuimmista pelaajista NHL. 89 overall.
liigan parhaita puolustavia pakkeja. Tässä on joukkue, mihin me luotetaan. Hyökkäys, 3 kenttää sama. 4. kenttä ja 3. kenttä voisi olla vähän parempia, joten mä nostin Easton Kovanin, kaveri, jota kaikki vihaa Kanadassa tällä hetkellä junnukisojen jälkeen, 4. kenttää. Ja Roni Hirvosen myös. Mä annan vähän nuorille pelaajille nyt mahdollisuutta näyttää mihin niistä on. Ja kattokaa tätä pakistoa. Brody Niemelä, Riley Carson, Bennett Tanev. Ykköspari on tosi hyvä tän kauden. Mä laitoin ne suoraan 2, koska mä tiedän, että ne toimii yhdessä. Ja Niemelä Brodyin. Aivan täydellinen puolustava pakki, hyökkäävä pakki kombo ykköspari. Ja tää on jännä, jos mä laitan nää toisinpäin, niin nää ei saa plus kemiaa, plus 1 ja 0. Mutta jos mä laitan Niemelä ja Brodyin niin 1, molemmat saa plus 2. Sen takia mulla on näin päin. Kuka tietää, miten nää toimii? Älkää kysykö multa. Kommenteista ootte hyvin jeesin mua. Mut nyt mennään. Todella mielenkiintoista kattoo, miten tää jengi suorittaa. 20 pelin jäljellä runkosarjaa. Miten Jonas Brodin vaikuttaa joukkueeseen? Heti Phillit voitto, ottavat häviöä. 3 ottelun häviöputki, oho. Paljon tulee maaleja vieläkin. Kyllä tää on silti ollut meidän paras runkosarja tähän asti. Meillä on jo nyt 46 voittoa, 47. En muista paljon me ekan vuonna saatiin pisteitä, mutta oli kyllä vähemmän, mitä me tältä vuodelta tullaan saamaan. Florida on iso matsi. Floridalle häviö. Musta tuntuu, että Florida tulee olemaan kyllä playoffeissa paha. Tosi paljon häviöitä nyt kauden loppuun. Meillä on taas 4 ottelun häviöputki. Me ollaan kyllä varmistettu jo playoff-paikka, että ei oo hätää, mutta ei jengi nyt Brodinin kanssa ole ihan nyt hyvin dominoinut, mitä mä ajattelin. Mutta runkosarja lopetettiin 49 voittoon. Käydään tsiikaa pelaajatilastot. Auston Matthews, 111 pistettä, 62 maalia. En mä nyt voi sanoa, että on huono kaus, kun tekee 62, mutta sen ihan tykki viime kauden jälkeen. Mä ootin ehkä jopa vähän enemmän. Nylander, 77 syöttöpiste, 110 pistettä. Marner on ollut 3. pyörä Nylanderille ja Matthewsille tämän koko sarjan. Mä mietin sitä siinä kakkoskauden jälkeen, että jos ei olisi tullut Stanley Cupia, mä olisin tällä kaudella laittanut Marnerin lihoiksi ja hommannut vaan jengiä enemmän syvyyttä ylipäätään. Siinä on yksi vaihtoehto, joka tulee koko aika olemaan mahdollinen tälle jengille. Kuzmenko 66 pistet, Domi 65. Kakkoskenttäkin todella hyvä. Riley 55, Carson plus 29, 36 pistet. Pelasi hyvän kauden, vaikka overall putos 5 kesken kauden. Vitsi. Kuvitelkaa, jos Carson olisi nyt yhtä hyvä, kuin sen olisi pitänyt olla. Et missä tilanteessa tää mun joukkoja olisi. Niemelä 16 kaappia, on maalintekijä kyllä. Brodin 29 pistet, se on enemmän puolestava pakki, -2. Mut mä luotan siihen, että playoffeissa kaveri kyllä suorittaa. Kovan Hirvonen ei nyt kauheasti näyttänyt mitään, mutta annetaan pojille playoffeissakin chance. Juuse Saros maalissa. Perus, hyvä kausi Juuse. 36 voittoa, 91,4 torjuntaprosenttia. Me oltiin meidän Divaris 2 sijalla, joka meinaa sitä, että Divarin 3 tulee vastaan Detroit Red Wings, jota vastaan me pelattiin myös ensimmäisellä kaudella. Florida 124 pistet. Vitsi, ne on nälkäisiä oikeesti. Ekana vuonna me hävittiin niillä playoffeissa. Tokana vuonna me kaadettiin ne konferenssifinaaleissa. Ja musta tuntuu, että meidän tiet tulee kohtaa tälläkin kaudella. Ekalla kierroksella vastassa Detroit Red Wings. Käydään nopeasti katsoa Detroitin rosteri tällä kaudella. Detroitillakin oli aika paljon pisteitä kyllä. Et ei täällä missään nimessä huono jengi voi olla. Debrincat, Larkin, Raymond, Marchment, Confer, Kane. Ja Confer ja Marchment 87 ja 88 overall. Velano, Rasmussen, Tarasenko. Mikä leveys tässä jengissä on? Mä dikkaan tästä jengistä ihan sikana. Olofsson, Kasper Berggren 4. Tää on paras leveys hyökkäyksissä, ketä vastaan me ollaan pelattu tässä koko sarjassa. 83-91 kaikki hyökkäät. Patrick Kanekin vanhana pappana vielä 87 overall. John Carson pitäisi ottaa malliin. Ei oo samaa staratalenttia kuin meillä, mutta ihan hullu hyökkäys. Ja pakistokin Edvinsson, Seider, Wallinder, Marino. Pakistokin on live. Mikä tää jengi on? Husso. Okei. Maalivahit ei ole niin hyviä. Ne voitti 46 peliä runkosarjassa. Ei missään nimessä tuu helppo rundi. Ei missään nimessä. Ekalla kierroksella vielä. Mä luulen vaan, että meidän divari on ihan ylikylän divari verrattuna muihin divareihin. Simuloidaan eka peli tästä suoraan. Katsotaan miten käy. 1-0 voitto! Come on, Saros! Iso duuni. Tosiaan tämän vuoden playoffitkin mennään pikkasen nopeammin. Hei, yksi juttu mitä mä unohdin. Joo, ehdottomasti hei. Playoffeihin pitää olla loukkaantumista päällä. Toinen peli. Kamo, pidetäänkö molemmat pelit kotona? Olisi tärkeä voitto. 2-1 voitto, iso. Vaikka Detroitilla ihan hullu jengi, niin 2 pelin oten 1 maalin. Jonas Brodin hankinta joukkueeseen auttaa puolustuspäähän. 3. peli Detroitissa. 2-1 häviö. Tää on matala maalinen sarja. Todella vähän maaleja. 4. peli Detroitissa. Johetaanko 3-1 sarjaa vai kaventaako tai tasoittaako Detroit 2-2? 8-3 häviö. Ja sarja 2-2.
ja palataan takas Torontoon. Mä tiesin kyllä, kun mä näin nää jengit, että ei tuu olee helppo sarja, mutta me johdettiin 2-0 tätä jo. Ykköskenttä ei suorita. Nylander, Marner, Matthews. Matthews! 0! 0 plus 0 on 0! 0,4 peliä. Nyt täytyy sanoa, että kukaan meidän jengistä ei suorita pakiston lisäksi ja maalivahin lisäksi. Ja tää sarja 2-2. Mä en halua Nylander, Matthews, Marner, että palatte teidän vanhoille playoff-tavoille. Että homma ei toimi, ei missään nimessä. Knies on playoff-pelaaja, ehdottomasti kakkoskenttää. Pieniä muutoksia. Mä heitän Mintenin tänne. Minten oli viime vuonkin iso osa Stanley Cup-joukkuetta. Oliko se edes rosterissa vai viltis? Mutta oli kokoonpanossa oli ringissä joka tapauksessa. Pakisto on hyvä. Mä en halua tehdä vielä muutoksia, koska mä oikeasti luulen, että kunhan meidän ykköskenttä rupeaa pelaa, niin tää on kyllä meidän sarja. 5. peli Torontossa, mutta tää on tärkeä voitto. Me ei haluta mennä selkäseinään vasta Detroittiin. Ensimmäinen erä. 2-0 johto, just näin. Domi ja Tanev, mutta vieläkään ykköskenttä ei näy missään. Toinen erä. 3-1 johto. McMahon. Missä on meidän ykköskenttä? Matthews, Marner, Nylander, halo, mistä ootte? Iso AV-tappo. Siis tää on ihan eri joukkue kuin viime kausina nyt playoffeissa yhtäkkiä. Maalinteko piti olla meidän vahvuus ja puolustusheikkous. Matthew Nice, vieläkään ykköskenttä tee, iso voitto oli. Mut missä on ykköskenttä? Kaverit vääntää nollilla vielä. Ei oo todellista, mitä täällä tapahtuu nyt? Me pelataan nyt todella hyvää Detroit-jengiä vastaan oikeesti äijät. Ei saa aliarvioida. Every game, every shift has to mean something. Mä tiedän, että kaikki ottaa sitä Florida matchuppia, mut tää ei oo ilmanen. Kutospeli Detroitissa. Ykköskenttä nyt nouskaa esiin. Ensimmäinen erä. 1-1, Connor teki, Debrinkat teki. Ja ykköskenttä ei vieläkään näy. Toinen erä. Ei oo todellista! 4-2 ollaan häviöllä ja Game 7 haisee. Noni. Auston Matthews ylivoimalla. Oisko aika Matthews herätä? Ja Brodin! Come on! Let's go 4-4. Nyt se Detroit unille. Ei YV Detroitilla, älä viitti. Älä viitti. Sopit, kuka otti Femman? No ei se ollut kuin 2. Iafalo ja 5-4 Game 7 ekalla rundilla. Ei tää oikeasti voi näin mennä. Arvatkaa mitä äijät. Mä luulen, että mä menen hautaan tän ykköskentän kanssa. En mä voi tätä muuttaa. Mä laitan mihinkään muualle, tulee sikan miinuskemia. Ei, nää on pelannut koko kauden yhdessä. Joko me suoritetaan. Pitäisikö nostaa nuori Easton kovan ykköskenttää? No ei pidä, kaverilla 0 maalia tässä sarjassa. Okei, 6 peliä menty 0 ykköskentän osalta, niin kyllä me nyt jotain tehdään tää 7. Noniin! Tehtiin muutoksia äijät! Nylander, Jamie Benn, Mitch Marner. Ykköskenttä. Auston Matthews menee kakkoskenttään Game 7. Knice ja Kuzmenko kanssa. Mä en Matthews kato tätä 1+1 6 peliä. Mitä tapahtuu? Topi Niemelä. No kun Pakisto on hyvä, ei Pakistolle nyt tehdä mitään. Ei oo todellista. Game 7. Torontossa ei tää aina voi mennä näin. Tää franchise mode ei tuu loppuun tähän. Ei se vaan voi. Uudet ketjut. Matthews. Toi on vähän riskirikko ensimmäistä kertaa koko kaudella toi ykköskenttä, mutta ei se nyt ainakaan huonommin voi pelata. Eikä nollilla mennä. Siis oikeesti. Auston Matthews. Mitä tapahtuu? Sä lennät sieltä seinältä alas, jos me hävitään tää sarja. Kuinka paljon staroja te haluatte yhteen hyökkäykseen? Ei, mulla tulee aivan jäätävät flashbackit. Ylivoima. 26 ei mulla hajoaa paketti nyt. Mulla hajoaa paketti. Maalintekijät. Mikä Toronto tää? Me voittiin Stanley Cup viime vuonna. Iffalon pitää nousta esiin. Ei kukaan tee maalia. Siis ihan oikeesti. 4 minuuttia jäljellä. YV Detroitille älä jaksa. Viimeinen minuutti. Ja William Nylander tyhjiin ne tekee. Me voitettiin tää sarja. Oikeesti. Ei voi olla näin vaikeeta. Siis Detroithan oli ihan hullu jengi. Ei se Florida tulee sieltä. Siis Detroitin jengi oli ihan hullu. Ehkä tossa puolustuksessakin oli jotain. Mut ei voi olla oikeasti todellista, että meidän starapelaajat sulaa aivan täysin ensimmäisellä kierroksella. Siis meidän puolustus ja tukipelaajat voitti tän sarjan. Domi Benn meidän ykköstekijöitä tässä sarjassa. Siis Auston Matthews -2 pistettä. Marner 2 pistettä miinus. Juu, se Saros pelasi ihan hullun sarja.
Siis 92,2%, 235 PMK, vaikka se päästi 8 maalia se yhdessä pelissä. Aivan niinku järjetön setti. Ja nyt sitten. Nyt on sitten iso matsi. Tää on ihan sama joukkue, joka me voitettiin 5 viime vuonna. Meillä on nyt parempi jengi, mutta sillä viime jengillä oli parempi kemia. Ja Auston Matthews ei tehnyt yhtä maalia playoff-sarjassa. Ei mun tarvi sanoa mitään tästä jengistä, siis toi ykköskenttä on ihan älyt. Ei oo samaa leveyttä kuin tossa äskeisessä Detroitissa, mutta toi ykkönen pitää kiinni. Pakisto on heikompi kuin meillä. Siis kyllä vaan on. Ykkönen on hyvä, Kulikov 2, Raddish 3. Täällä on heikkouksia tässä jengissä. Demko maalis, oho! Siellä on Bobrovski heitetty pois, ei suorittanut viime playoffeissa, laittu Demko uuniin. Floridassa vierais aloitetaan nyt tää sarja. Ensimmäinen peli. Joo, 3-1, toinen erä. Oho! Terve! Simuloidaan suoraan 3. erä. 6 maalia omiin. Nyt ei sit puolustus toiminut. Ketkä teki meidän maalit? McMahon, Minten, Domi. Ei voi olla totta, Jamie Benn ykkösessä. Missä on Auston Matthews? Missä sä olet, Matthews? Laitetaan kentät nyt takas siihen original formiin. Matthews nyt ykköseen. Jos se nyt toi vähän herättelee, että se kävi tuolla 2 kautta. Pakisto on ollut hyvä nää playoffit, vaikka jossain pelissä menee ihan liikaa maaleja omiin. Toinen peli Floridassa. Kamo, voitetaan nyt 1 peli vieraskentällä. Auston Matthews. Mä menen näihin hitaisiin simulaatioihin siihen asti, kun sä teet maalin. No sieltä. Auston Matthews ylivoimamaali. Taas joitain 2-1 kolmanteen erään mentäessä. Ja me suletaan nää johot. Ei oo totta! Ei tää sarja lopu näin. Haluutteko te jätkät, että Florida on muka tästä niinku parempi? Vuodelta pelataan playoffeissa vastaan. Otteluvoitot on nyt 1-1 playoff-sarjoissa. Topi Niemelä on loukkaantunut. Voi juu, siis. Ei koko franchise-modessa ollut näin jumista kuin tällä hetkellä. Tää Matthews. Mitä on mielessä? Pelaaminen kaukalossa. Mitä ihmettä siellä tapahtuu? Pelityyli. Minusta pelityylissä voisi olla vähän. Olen pelannut nykyisellä tyylillä. En ole vakuuttunut siitä, että muutos olisi tarpeen. Nyt tarvitaan Matthews muutoksia. Mitä ihmettä? Mä haluun jatkaa nyt Matthews. Mä en lähde tästä pöydästä ennen kuin täällä tapahtuu jotain. Mä suututan Matthewsin. Keskustellaan sopimuksesi lausekkeesta. Hei, onko olemassa jotakin muuta joukkuetta, johon haluaisit tulla vaihdetuksi? Kerrotaan nyt niinku, puhutaan asioista nyt oikein nimillä. Haluuks sä Matthews olla tässä jengissä? Oliks se 1 Stanley Cup tarpeeksi nyt sä haluat Arizonaa? Ihan oikeesti. Mun rupee menee huuruun nyt. Oho, mä simuloin vahingossa 4. pelin, mut näköjään jengi herras jätettiin 7 kaappia. No, ei siinä mitään. Sarja 2-1. 4. peli Torontossa. Vielä tarvistaa, ei me voida olla 3-1 häviöllä tätä ottelusarjaa. Ensimmäinen erä. 1-0. Siis me ollaan joettu joka pelistä tätä sarjaa. Pitää vaan nyt hoitaa nää. Toinen erä. AV-maali, YV-maali, YV-maali. 3. erä. 3! Guess who's back again. Auston Matthews is back. Nyt mennään kattoo jatkoaika. Tää on elintärkeä tän kauden kannalta. Katsomassa ollaan. Katsotaan vähän eri kuvakulmasta tällä kertaa. GM on vaihtanut paikkoja tälle vuodelle. Iso seivi Saros. Barkov kiinni. Ei. Hyvä Saros. Iso. Ja ykköskenttä ihan helisemässä. Kakkoskenttä aski. Mä luulen, että tähän... No en edes halua sanoa, että tähän ratkeaa Stanley Cup, koska Edmontonkin oli ihan sairas tällä kaudella. Edmontonkin olisi kiva nähdä kerran. Trodinkin jengis. 2 ykkösrundia pikkiä. Ei me nyt turhaan niitä vaihettu. Nylander. Laitaa vaan. Hieno. Kamo. Nyli. Näytä Nyli. Oi! Ja William Nylander tekeehän ne kärkiäijät. Nylander on kyllä... Siis Nylander suorittaa, on se. Ja täytyy sanoa, että Auston Matthews 2 maalia ja Marner 3 syöttöä. Heräähän ne jätkät. Ja sarja on 2-2 Panthereita vastaan. 5. peli Floridassa. Varastetaanko me kotietu? Sarja 2-2. Ensimmäinen erä. Ei. No Matthews tekee, mutta nyt meidän pakista on kyllä vähän jäätynyt. Liikaa maaleja menee omiin. Toinen erä. Siis ei, me ollaan selkä seinään vasten Torontoon mentäs. Kyllä me melkein tehtiin ihan uskomaton comeback vielä, mutta niinku, nyt ei puolustus toimi sitten. Ehkä se Topi Niemelän puuttuminen näkyy. John Carson on 80 overall, siis ei tää voi olla todellista oikeasti. Mitä? No, ei se mitään. Mä erotan Riley Carson pakkipari, ehkä se nyt. Laitetaan Riley Tanem tohon noin. Me ollaan selkä seinää vasten. Vitsi, nyt kyllä Topi Niemelän menetys oli iso. Noni, mennään taas book coachille. Mun coachillekin nyt asia. Ja jakaminen. Mä nyt sanon coachille, että oikeesti puolustus ja
pyöritä ylintä 4. Nimenomaan. Siis nyt oikeasti ykkösparit jäälle. Sit hyökkääjät, ihan sama juttu. Pyöritä 3 ketjua. Pyöritetään ylimpää siitäkin. Just näin. Sitten on aika. 60 voittoa Floridan runkosarjassa. Me ollaan selkä seinää vasta. Nyt pitää suorittaa. Nyt mennään hitaasti, koska... No ja Forsling tekee ensimmäisellä minuutilla. Ja ei jumalauta. Oikeesti. Tää siis... Kaiken mitä mä oon tehnyt tälle joukkueelle selkä seinää vasten. Tää on joukkue, joka haluaa tulla kentälle Game 7. Matt Murraykin on jo maalis. Joukkue on luovuttanut. Näin se kaikki päättyy. Mä olin ihan varma, että tää jengi oli Stanley Cupin veroinen. Brodin tossa trade deadlinella. Puolustava pakkijengi. Just se mitä joukkue tarvii. Ei sekään auta. Omissa soi kaikki. Eka kenttä ei pelannut puolia playoffeista. John Carson putosi 8 overallia 9 millin sopparilla yhdessä playoff-runissa. Ei oo mitään chanssiä. Siis me johdetaan laukauksissa vielä 5 ja me ollaan 4 häviöllä. Tää on niinku todella masentavaa. Saroskin laittoi pannukaku. Noin. Jokainen YV on maali. Ja niinku tällä maalilla olisi enää mitään merkitystä. Kova oli haaste Floridasta, mut niinku en mä tiedä. Kyllä mä sanon, että tää oli voitettavissa tää sarja. Ei vaan, kiekko ei pysynyt pois omista. Mä en pääse ymmärtämään, miten viime vuoden joukkoja voitti tätä Florida Panthersin 5. Ja nyt tää tulos on tämä. Mä en vaan niinku... Kaikki on ohi. Mä jätin kuitenkin tän jengin ihan hyvän tilanteeseen seuraaviin vuosiin ajatellen, että siellä on kyllä pikkejä vielä paljon varastossa. Seuraavalla GML on vaihtoehtoja. Warnerille ei ole no trade clause, se voi heittää vekeä. Niin mä tekisin, jos mä jatkaisin. Brodykin on loukkaantunut, ei silläkään mitään väliä enää. Me hävittiin jo, hei. Aivan kattaa, että John Carson oli kyllä historian sainaus. Miten se putosi niin paljon? Juuse Saros. 89 torjuntaprosentti. Laitto aivan. Ekan rundin pelasi vielä hullusti. Kaveri pelasi vielä 85% ton Florida-sarja. Katsotaan vielä kauden palkinnot ja sitten äänestys, mitä tehdään seuraavina vuosina. New Jersey Devils voittaa Stanley Cupin. Siis niin joo, Devils voitti Colorado Stanley Cup-finaalissa. Eli Devils pudotti Florida. Eli emme oltu edes jätkät lähellä. McDavid voitti Hartin ja Artrossin, itse asiassa ekaa kertaa tässä franchisessa. James Norris, Adam Fox, Lady Byng, Braden Point, Conn Smythe, Ondrej Palat, siis mitä miehiä suorittaa. Ei kukaan meidän joukkueesta ei saanut palkintoja, kukaan ei ansaitse palkintoja. GM on todella mielimaassa tällä hetkellä. Ei mitään, tsemppiä seuraavalle GM:lle. Kyllä meillä oli hyviä hetkiä franchisessa. Florida 2 kertaa pudotti meidät playoffeista. Kerran me voitettiin se Stanley Cup. Mutta nyt! Mitä tapahtuu seuraavaksi? Mä kysyin teiltä viime jakson lopussa vähän ideoita, että mikä on seuraava franchise, minkä te haluatte nähdä, ja te pääsette äänestämään. Tässä on teille 3 vaihtoehtoja, ja mä esittelen ne nopeasti. Ensimmäinen vaihtoehto, luodaan oma joukkue NHL:ään laajennusdraftin kautta. Eli suomalainen joukkue NHL ja laajennusdrafti. Eli samalla lailla kun Seattle tuli NRI, Vegas tuli NRI. Kaikki NHL-joukkueet kiinnittää niiden parhaita pelaajia ja sitten me draftetaan oma joukkue jämistä. NS-jämistä. Toinen vaihtoehto. Me mennään yhteen NRin huonoimmista joukkueista ja lähdetään nostaa sitä huipulle. Ja mä näin Montreal Canadiensia tosi paljon kommenteissa, joten Montreal Canadiens on vaihtoehto 2. On ihan hyviä nuoria, mutta paljon siellä on vielä tehtävää, jos sillä jengillä haluaa voittaa. Patrick Laine TMS joukkueessa, ei maalivahtia. Ja vaihtoehto 3. Nämä on kaikki vähän erilaisia. Ja tää on tämmönen idea, minkä mä laitan ite nyt pöydälle. Pittsburgh Penguins. Asiat näyttää huonolta tällä hetkellä. On johtava runko joo, mutta kaverit on 50-vuotiaita. Pittsburgh on semmonen välimalli jengi, että lähdetäänkö sitä rebuildaa vai lähdetäänkö voittaa vielä yhtä kannua Crosbylle, Malkinille, Letangille, Carsonille, kumppaneille. Siinä on teillä 3 vaihtoehtoa, äänestäkää kommenteissa. Kiitos kun katoitte, muistakaa subata hei ja seuraava kerta.